Hyvää huomenta. Suomessa on nyt vietetty muovitonta maaliskuuta ja mä oon yrittänyt osallistua siihen myöskin Euroopan parlamentissa. Ainakin se on osoittanut sen, että kovin helppoa ei ole elää muovitonta elämää. Tänä päivänä muovia on joka paikassa. Ja kyllähän tässä aloitteen taustalla on ilman muuta se, että 95% maailman muovista käytetään vain kerran ja heitetään sitten menemään. Se on valtava ongelma ympäristön kannalta ja totta kai myös taloudellisesti iso juttu. Komissio esitti omassa muovistrategiassaan tuossa alkuvuodesta, että vuonna 2025 puolet kaikesta muovista pitäisi olla kierrätettävää ja vuoteen 2030 mennessä kaiken muovin pitäisi olla kierrätettävää. Aika helppo tapa ainakin vähentää omaa muovijätettä on se, että mä itse juon tosi paljon kahvia päivän mittaan, mutta mä oon siirtynyt käyttämään nyt tämmöistä bambukuppia, mitä täytän, enkä ole ostanut itse asiassa lainkaan näitä muovisia kertakäyttökahveja nyt. Sehän on aikamoinen ympäristöongelma. Ja komissiohan pohtii, että tämmöiset tietyt kertakäyttömuovit kiellettäisiin hyvin nopealla aikataululla kokonaan. Niihin kuuluu juuri muun muassa muovimukit ja esimerkiksi muovipullot, jotka on ympäristön kannalta valtava ongelma. Merien muovijätteestä suurin osa on muovipulloja. Esimerkiksi Suomessa pulloveden juominen on ihan turhaa. Siitä tulee ylimääräistä jätettä, se lisää ilmastopäästöjä ja THL:n tutkimusten mukaan itse asiassa hanavesi on jopa parempi laatusta kuin muovipulloihin pakattu vesi. Eli siinä mielessä se on ainakin semmoinen kohta, mistä on helppo vähentää. Semmoinen asia myös, minkä kieltämistä komissio pohtii kokonaan, on kertakäyttöiset ohuet muovipussit. Ja esimerkiksi kaupan hedelmätiskillä on helppo korvata ne tällaisella ikään kuin pysyvään käyttöön tarkoitetulla hedelmäpussilla, minkä voi aina täyttää ja käyttää uudestaan. Ja kyllähän tässä on iso innovaatioiden paikka myös suomalaiselle metsäteollisuudelle ja paperipusseille. Jos paperipusseja olisi saatavilla hedelmätiskeillä, niin varmasti ihmiset laajemmassa määrin käyttäisi niitä. Mutta mahdollisesti nuo kertakäyttöpussit ollaan nyt kieltämässä kokonaan. Muovikassien vähentämistähän Suomessa on jo onnistuttu toteuttaa tehokkaasti, koska muutama vuosi sitten tuli voimaan direktiivi, joka määräsi jokaisen jäsenmaan vähentämään voimakkaasti muovipussien käyttöön, näiden isojen muovipussien käyttöön, ja esimerkiksi Suomessa ne on tullut maksulliseksi. Ja sen ansiosta muovikassien käyttö on suorastaan romahtanut suomalaisissa kaupoissa, ja sehän on aika helppo semmoinen muovikassi korvata juuri esimerkiksi tämmöisellä kangaskassilla. Eli nämä on semmoisia asioita, mistä on aika helppo tinkiä meidän jokaisen, jos me halutaan toimia ympäristön eteen, kertakäyttöiset muovimukit, muovipullot, muovipussit. Mutta sitten semmoinen iso asia ilman muuta ruoan pakkaaminen. Melkein kaikki ruoka on pakattu muoviin, ja tässä ei ole hirveän helppo sitä vältellä. Mutta nyt komissio on myös tekemässä tähän standardeja, että millä tavalla pystyttäisiin kierrättämään näitä pakkauksia enemmän. Mutta kaikkien meidän on tietysti hyvä lohduttautua myös sillä, että itse asiassa ruoan säilyvyyden kannalta on tosi tärkeää, että ruoka on pakattu oikealla tavalla. Eli siinä mielessä se, että jos ruoka on huonosti pakattu ja se pitää heittää sen jälkeen pois, niin tämä ruokajäte on ehkä vielä muoviakin isompi ongelma ympäristön kannalta. Eli ei tarvitse tuntea huonoa omatuntoa siitä, että ostaa hyvin pakattua ruokaa, koska se ruoan säilyminen ja ruokahävikin vähentäminen, se on myös ympäristön kannalta erittäin tärkeää. Mutta tässä voi jokainen toimia. Itse kuluttajat voi yrittää vähentää muovia, mutta nyt sitten tietysti tärkeintä on se, että me saadaan semmoisia lainsäädäntöjä ja bisnesmalleja syntymään, millä voidaan muovia korvata uusiutuvilla tuotteilla ja vähentää muovijätteen määrää. Se on sekä ympäristön että talouden kannalta iso juttu.